Usein taiteilija tekee luonnoksia, joissa hän hahmottelee tulevaa teosta. Luonnos voi kuitenkin olla myös itsenäinen taideteos. Hyödyllistä ryhmän teos Luonnoslehtiö koostuu lukuisista seinällä ripustetuista luonnoksista. Teos on syntynyt pikkuhiljaa 3 viime vuoden aikana. Jokainen ryhmän taiteilijoista on tehnyt omat luonnoksensa, mutta he päättivät yhdessä pelisäännöistä. Luonnoksissa sai käyttää mustetta ja ainoastaan 3 värisävyä, okraa, siennaa ja mustaa. Luonnoslehtiössä on kuvattu paljon ihmisiä. Ken tietää, ehkä taiteilijat itsekin esiintyvät joissakin luonnoksissa. Nykypäivänä moni on ehkä tottunut ottamaan selfieitä kännykällä, mutta nopean omakuvan voi toteuttaa myös luonnostella. Omakuvan luonnosteluun tarvitset peilin ja jonkin piirustus- tai maalausvälineen. Kokeile vaikka vesivärejä. Tarvitset värit, paperin, pensselin ja puhdasta vettä. Mitä enemmän käytät vettä, sen haaleampi väristä tulee. Jätä luonnokseen myös valkoista, niin siitä tulee ilmavampi ja raikkaampi. Lyijykynällä luonnosteluun kannattaa käyttää pehmeää kynää. Kynää voi pitää kädessä eri tavoin, huomaa miten erilaista jälkeä eri otteilla syntyy. Älä mieti liikoja, vaan anna mennä. Valikoi käytettävät värit etukäteen ja luonnostele niitä käyttäen. Käytä musteen kanssa vettä, niin saat aikaiseksi harmaan sävyjä. Hieltä pidetään kiinni sen päästä. Hennosti painamalla syntyy vaaleampaa jälkeä.